mukaan? Kuka muu mukaan? JHP. Tiedätkö on kevempää raidaa yksin edellä aikaa tehdä juttu, joita toista ei oo tekemään lainkaan. Puolet räppäreistä ei taju rimaamisesta mitään ennen mikin päästä, mistä pitäis kirjalliset pitää. Vaikka kuinka koitat te niin ette te kiisaa. Mä krunsaan stadissa hissukseen vetelen shishaa. Ne on trendejä mitä mä luon, ja mitkään säännöt ei pysty pitämään mua. Älä esitä, älä kysele nimeä. Tsekkosta ei paranna, päivän näskään kykene imee. Moni vesseli höpötää olevansa stadin kovin. Mä kelasin rokkaa ens vuonna stadionin. Ota mallia, ota mallia. Tee niinku mä, ota mallia. Kuka muu muka, kuka muu muka? Luukuta. Kuka muu mukaan? Kuka muu mukaan? JHP. Jos et mun tyyli tajuu, se meinaa että sulla ei oo tyyli